kaulassa. Mikko on ainoa suomalaispelaaja, joka on ollut häviämässä 2001 ja 2007, mutta tänään hän ei hävinnyt. Tänään hän on voittaja, niin kuin koko Suomen joukkue. Ensikertalaisia oli 9. Lassila, Hovinen, Välivaara, Pesonen, Granlund, Nokelainen, Joensuu, Vajunen, Lahti. 9 ensikertalaista. Ensimmäisellä turnausmatkalla mennään kultamitali kaulassa kotiin. On se sellainen tarina, että siitä vaannetaan vielä monta hienoa, uskomatonta hetkeä. Se alkoi Tanska voitolla, sitten oli vaikeuksia, oli rankkarikilpailuja, oli valtaisaa taistelua, oli vyörytystä, oli psykologista peliä, joka päättyi eilenillä siihen ja tänään siihen, että ruotsalaislehdistö ilmoitti, että suomalaiset ovat vellihousuja. Tämä on sitä kuuluisaa psykologista peliä, jota pelattiin ja nyt eivät pelit auta. Nyt teot auttavat ja teot näyttävät kentällä, missä kulkee suomalainen jääkiekkoilu tänään. Se on ykköspaikalla ja se puolustaa sitä ykköspaikkaansa sitten vuoden päästä kotikisoissa. Mutta nyt se on ykköspaikalla ja siitä pitää nyt nauttia koko sielun, ruumiin ja kaiken muun tunnettuvan perusteella, mitä ikinä löytyy. Kapteeni ja 19-vuotias ilmiö Mikael Granlund, joka ensimmäisessä arvoturnauksessaan häikäisi kaikki. Häikäisi niin, että tänne tuli panna Bratislavaa melkein lisää valoa halliin, kun hän on häikäissyt täällä sekä katsojat että muut ihmiset. Näin Suomen joukkue on saanut sen, mitä se on tullut täältä hakemaan. Ainahan sitä on haettu vuodesta toiseen, mutta nyt se vihdoin ja viimein haetaan, kun René Passer ottaa pustin käteensä. Ja nyt viimeistään kotikatsomuissakin miljoonat ihmiset voivat revetä lopullisesti, koska täältä tulee Suomen joukkueen kapteeni Mikko Koivu. Tulee sen sieltä hakemaan ja vie sen hetken kuluttua joukkueen suojeltavaksi. Vuoden 2011 finaali on päättynyt Suomen 6-1 voittona. Katsotaan mitä tapahtuu nyt. Sitten alkaa kuulua. Sananmukaisesti sinne seuraa, minne se kuuluu, niille pelaajille, joille se kuuluu, jotka ovat sen täältä Bratislavasta hakeneet sen vaikeuksien kautta, mutta hakeneet sen uskomalla itseensä, uskomalla jokaisessa pelissä siihen, että voitto tulee, vaikka sitä joudutaan hakemaan välillä kivien ja kantojen alta, mutta sieltähän suomalainen perusluonne on tehty. Metsästä on tultu, metsään lähdetään tarvittaessa, se ei ole mitään häpeilemistä, se on suomalaisen